Ja start! 4 5 16 12 13 14 15 16 14 17 14 18 14 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 Neljä. Kaksi kol. Neljä. Kaksi kol. 24. Montako riittää? 3.